Eli tuossa 4100 Tappifieldissä vilahtanut Samsungin näyttö tuli hankittua tai haettua itselleen tällainen projekti. Eli kaveri pongas jostain ilmoituksesta, että Lappeenrannassa olisi pari kappaletta Samsungin näyttöjä. Ja toinen oli 22 tuumainen laajakuva 225pv. Ja sitten toinen oli tämä Syncmaster 94PF. Ja 22 tuumaisessa oli vikana, se ei kyseinen näyttö minulle päätynyt, se kerkesi jo mennä. Että käynnistyminen kesti. Käynnistyminen kesti. Sitten tässä 19 tuumaisessa oli, että lopetti lopulta toimintansa kokonaan, mutta ennen sitä niin kuvan heräämiseen tai kuvan tulemiseen kesti 10 minuuttia. Ja sitten siitä pari päivää siitä niin se ei sitten enää reagoinut tai herännyt ollenkaan. Ja virtanappi tai virran merkkivalo vilkkuu vaan jatkuvasti. Sellaista. Itse asiassa nämä ensimmäiset tai ensimmäinen näyttö ikinä, mikä on tullut minulle jostain niin sanotusti minulle aikaisemmin tuntemattomalta ihmiseltä, mihin on olemassa kirjallinen vikakuvaus. Ja äkkiseltään niin näyttäisi olevan 19 tuumainen. Onko tuo nyt 5:4 näyttö, 1280x1024, 75 hertsiä ja näin poispäin. Annetaanpas paketille vähän puukkoa ja katsotaan mitä sieltä oikeasti löytyy. Sinänsä erikoista, että en ole itse asiassa käytettyjenkään toimivienkaan laitteiden kanssa, että olisi alkuperäinen myyntipakkaus jäljellä. Saatikka näitä pehmusteita. Elikkä siinä näyttää olevan näytön jalka. Ja sitten sieltä löytyy todennäköisesti itse näyttöä. Palataanpas hetken päästä, kun minä saan tuolta pussista sen pihalle. Eli näyttö takaa. Tossa yhdessä kohtaa vähän likaa. Ei mitään sen kummempaa. Ja sitten näyttö edestä ylös alaisin. Nätti kun sika pienenä. Käytännössä katsoen uutta vastaavassa kunnossa. Saakeli vähemmän pölyä kuin noissa meikäläisen käytössä olevissa näytöissään. Ja. Nyt katsotaan liitetä paneeli, mitä täältä löytyy. Eli siellä on virtaliitin. Sitten näemme DVI-inputti ja VGA-inputti. Ja. Äkkiseltään valmistettu Kiinassa. Mars 2006. Että sellainen. Katsotaan, haetaan virtapiuhaa ja katsotaan mitä tämä tekee. Noin, nyt meillä on setuppi valmiina. Jatkojohto siitä menee virtaa tonne ja katsotaan kuuluuko pamauksia. Eli äkkiseltään vaikuttaa, ettei täällä tapahdu mitään. Otetaan vähän valoja pois, palataan hetken päästä aiheeseen. No niin, pimeässä näkee vähän paremmin, mitä täällä tapahtuu. Eli. Tekee tuollaista. Joo. Jep, ei kiusata näyttöä enempää. Seuraavaksi aletaan aukomaan katsomaan, mitä sieltä löytyy. Eli.
näyttö on näemmä taas sitä perinteistä olkoon voima kanssani tyyppiä. Mitä serppana purppana, niin. Eli näytön jalka. Näytön jalka on söpösti kolmella ruuvilla kiinni, lähtee irti kivasti. Sen jälkeen sopiva työkalu. Tässä tapauksessa tällainen. Saa esimerkiksi eBaystä tai sitten tarpeeksi vähän kitaran plektra tai sitten talttapäinen ruuvimessi, jos haluaa kotelua murjua saumaan. Ja sitten aletaan käymään klipsejä läpi. Elikkä tuolla on yksi klipsi. Elikkä ylälaajassa on 4 klipsiä, todennäköisesti pystysivulan kanssa 4 klipsiä. Palataanpas kohta astialle, kun minä saan tän napsutettua auki. Jaha, joo, tämä on taas sarjassa nyt olkoon voima kanssanne. Sen jälkeen kun on saatu etupaneeli knipsuteltua irti, sen jälkeen lähtee takakansi lähtee jokseenkin nätisti pois. Ja. Sitten aletaan tutkailemaan, että tuolla on etupaneeli. Etupaneeli on tällaisella hilpeällä teipillä kiinni. Nyt tarvitaan taas 2 kättä. Noin, elikkä etumaski oli tuollaisella pienellä, tai etumaskin painikki tuollaisella pienellä liittimellä kiinni. Sen jälkeen meiltä lähtee näyttö tuollaisella piuhalla kiinni. Sen jälkeen tämän pitäisi aueta. Jes, ja meikälän tarvii taas tässä vaiheessa 2 kappaletta näitä käsiä. Joo, sitten täällä ei ole muuta kuin tällainen. Tämä on ihan tässä painamalla kiinni. Jeps. Ja sen jälkeen katsotaan värijärjestys, eli siniset on ulkona ja pinkit on sisällä. Selvä. Sitten irrotellaan vähän johtoja. Noin, sitten on saatu paneeli nätisti irti ja sitten meille jää itse poveri. Ja sitten jää toi ohjaan kautta inputtipiirille. Avotaan vähän ruuaa ja katsotaan mitä täältä löytyy. No niin. Sitten ollaan tämä piirilevy. Oli enää sitten yhdellä lattakaapilla tuossa toisessa levyssä kiinni. Eli tuolla on nyt loppu. Ja. Mitä täältä löytyykään? Valmistajana on Samson. Tuossa on yksi kappale pulleita kavereita. Näkyykö se siinä? Siinä on yksi kappale pulleja kaveri. Ja. Mitään muuta täällä ei näykään. Ja perushuttua, eli missä täällä nyt on sähköiset speksit? 105 asteisia, ok. Tuhat. Toimika on löjähtänyt 1000 mikroa, 16 volttia. Sitten siinä on toinen 1000 mikroa, 16 volttia. Sitten siinä on 1000 mikroa, 25 volttia, 2 chipaletta. Eli nämä 2 kappaletta. Ja sitten itse asiassa voisi katsoa vielä, että mikä toi on. Ja vaihtaa ne. Elikkä noin vaihtoon. Sitten varmuudeksi tuo vaihtoon, niin sitten tällä todennäköisesti seuraavaksi tulee aikaisemmin sitten nuo taustavalo katodien henki vastaan ennen kuin tässä mitään muuta vikaa ilmenee.
tuotakaan todennäköisesti ei tarvisi vaihtaa, mutta samalla vaivalla itselläni kun tuo luotto noihin Samsungin kondensaattoreihin on mitä on. Sitten tämä iso elako 450 volttia ja onko tämä nyt 100 mikroa? Tämä iso jöti, niin sääkkiseltään näyttää olevan ihan ok hapessa. Mut sellaista. Tässä vaiheessa allekirjoittanut vetää pienimuotoiset torkut ja sinä aikana niin todennäköisesti kerkee nuo kondensaattorit sitten purkamaan itsensä ja aamulla sitten kun heräilee, niin niitä on turvallista vaihdellaan. Ja täällä nyttenkään ainut, mikä täällä tulee kynsille, niin on sitten toi 400 volttinen konkka. Mutta palaamme astiaan hetken päästä. Sillä aikaa kun... Niin, palaamme hetken päästä. Huomenta. No taas tällä kertaa tällainen niin sanotusti vähän lennokkaampi näkökulma. Eli poistetaan nyt eka noin. Ensin noin 25 volttiset. Tämä tuolta vähän. Pehkeeseen lisää lämpöä. Ensimmäinen. Ja sitä otetaan tuon. Tämä on tuo toinen tuosta. Vähän hetkin pois.
Kuinka paljon nämä oli muuten korkeammat kuin nämä vanhat? Ihan snadisti. Ei paniikkia. Tässä vissiin kehitellä joku höpöttelemisen aihe aina tähän, kun näitä konkkia poistelee, ettei olisi niin tylsää katsottavaa nämä videot, mutta mitä sitä turhaa höpöttelemään, jos ei ole mitään sanottavaa. Tuolta sitten toi. No, lähtihän se. Painovoiman vaikutuksesta tappaa tippumana. Onhan ne auki. Sitten laitetaan näitten. Olihan nää 16 volttisia juttu. Missä on ne pudonneet? No niin, ne tonne. Oli ne 16 volttisia. Hetkinen, olisiko mulla jotain muuta? Joo. Mie laitan noit 25 volttisia tonnisia, kun näitä isoja täältä löytyy enemmän ja vähemmän. Laitetaan sittenkin näitä. Eli 16 volttinenhan siinä on ollut, mutta nyt täräytetään pikkasen isompi siihen. Kertahan siihen kokonsa puolesta sopii. Kokonsa puolesta sopii, niin tota. Niin, laitamme siihen sellaisen.
Mitäs täällä vielä näkyy? Noin. Tsekataas toi vielä. Sit kun se sais vielä irti siitä jotenkin. Kun näitä pitää liimailla tänne näitä tälleen. Sieltä 470 mikroa 25 volttia. Muistaakseni noita 25 mikron juttuja oli. Mun herää kysymys. Miksi tätä ei ole asetettu pystyyn? Ei, siinä ei ole mitään tuolla kotelossakaan rajoitetta, että minkä takia se ei voisi olla pystyssä. Minä läjäytän sen pystyyn. Konkat. Konkat vaihdettuu. 47 mikroa 25. Jos mulla täällä vielä sellaista. Olisi 47 mikroa ja 63 volttia. On hieman jytky, mutta Mut.
vaihdetaan sen kuitenkin, niin saadaan noin kaikki noin noin Samsungit täältä. Tuolla. Joo. 47 mikroa 25 volttia. Karkaile. Noin. Se ois siinä. Palataanpas kohta taas astialle. No niin, nyt on saatu kaikki vaihdettua. Sitten ei ois enää kun noita keräämisiä tuolla. Eli nyt se todennäköisesti tätä laatikkoa ei tarvitse niin sanotusti enää ikinä korjata. Taas siihen eristemuovi takaisin. Ja sitten niputellaan vähän sitä takaspäin. Vehkeessä oli jopa kauheasti ruuja, jopa 6 ruuja jo. Joutui itse asiassa kaiken kaikkiaan purkamaan. Että päästiin näin pitkälle. Niistäkin ruuista niin 3 oli. 3:lla oli näytön jalka kiinni. Ja tää näytön niputus niin päinvastaisessa järjestyksessä kuin purkaessa.
hyvin mahtuu olemaan nämä noin vähän korkeammatkin kondensaattorit. Jää vielä monta. Monta milliä tota tilaa. Vähän sellaan kutina tätä samaa poveria olisi käytetty jossain muussakin. Itse asiassa minäpäs irrotan tuon toisen piirilevyn ja katon mitä sieltä löytyy. Hetki, siihen asti pieni katkos. Joo, täällä ei ole mitään erikoista. Otetaan piirilevy takaisin paikoilleen. Siellä näyttää olevan kaikki kunnossa. Sitten minä etsin sen ruuvin, minkä minä sieltä irrotin. Ja sitten laitetaan noin vastakierteet takaisin. Palataan kohta. Sitten näytön niputtaminen. Toi tuli tuolta ja taisi olla kutakuinkin noin. Toi liitin menee tonne. Naks. Tää oli ihan teipillä kiinni. Sitten kun oliko ne niin, että siniset oli. Siniset oli ulompana ja pinkit sisällä. Noin. Sitten ihan lisää osia tähän. Nyt siinä on se näytön kehys. Nostetaan tää näyttöpaneeli paikoilleen. Ja. Hän siihen ja noin. Sen jälkeen me päässäkin ottaa siitä ensisavut. Palaamme hetken päästä. No niin. Nythän siellä olisi piuhat kiinni. Sammutaan tosta toi valo häikäisemästä ja tarjotaan sähköä. Katsotaan pamahtaa. Kas kumma. Meille tuli sininen valo ja digital. Check signal cable. Kas kummaa, myös ammutaankin siitä. Vaihdetaanko myös analog digital. Yes. Vähän koneen tohon, katsotaan mitä tapahtuu sen jälkeen. Noin. Meillä on vanha sotaratsu kiinni ja katsotaan saataisko me sieltä kuvaa pihalle. Nyt se jos vedetään pausa siihen,
siihen aikaa, kun minä saan tuon käyttöksen käyntiin. No, nyt meillä on. Nyt meillä on näyttö käynnissä. Ja. Me ollaan digitaalisella puolella. Ei kun nyt on digitaalinen puoli. Sitten vaihdetaan itse asiassa tonne analogiselle puolelle. Nyt ollaan analogisella puolella. Eli. Joo. Nyt minä laitan näytön kokonaan nippuun ja laitetaan tuohon pöydälässä ja laitetaan kone pyörittelee siinä vähän pitemmäksi aikaa jotain settiä. Sellaista. Palataan taas hetken päästä. Pitihän se vielä avata, jotain jäi. Tämä pelti. Palataan tos kohta. Joo. Siinä se näyttö nyt rallattelee. Zoomataan vähän kauemmas. Ja. Kirkkausasetuksia voisi pitää vielä isommalle. Ja näin poispäin. Äkkiseltä ei näytä olevan vammaisiakaan pisteitä tai näin poispäin. Siinä se nyt on. Hippasen asetaan vähän outo kattoa, kun se on, onko toi nyt 5:4, kun tottunut noihin 16:9 ja 16:10 näyttöihin. Mutta kyllä se ainakin asennusruutuna menee vallan nätisti. Tosin näitä nyt alkaa olemaan pikkuhiljaa, että tässä nyt on 4 näyttöä ja tuolla on toi 1 ja tuolla komerossa on noin 2 kappaletta noita ulkokäyttöön tarkoitettuja laajakuvia, pitää keksiä katsoa mitä niitä, joista toinen itse asiassa toimii. Sitten tuolla taitaa olla tuolla kaapissa vielä jokunen projekti. Ja sitten jos joku ihmettelee mitä videoita tässä pyörii, niin nämä on sellaisen kupemerkkisen 10-tuumaisen Kiina-tabletin mukana tulevia esittelyvideoita, mitä siellä on siellä laitteen sisällä. Ja esitellään laitetta ja laitteen teknisiä ominaisuuksia ja ja. Sitten esitellään nämä videon toista kykyä. Siellä on ihan musiikkihumpat ja että sellaista Kiinapoika meille tarjoilee. Mut! Sit vissiin pitää sanoa loppuun yhteenvedon, että pikkasään tolle näytölle, ilmaiselle näytölle hintaa tuli, kun Lappeenrannasta sen. Otetaan noin äänet pois. Lappeenrannasta nouti. Imatralta kuitenkin Lappeenrantaa jokunen kymppi matkaa. Ja. Kondensaattoreita nyt tuli vaihdettua sinne. Yksihän siellä toistaiseksi oli hajalla.
6 kappaletta sinne nyt niitä laitettiin. Kokonaiskustannukset on Suomen hinnoilla noin kokoiset kondensaattorit. Ne oltaisi jossain 4-5 euron hinnoissa. Ja nyt kun ne on tuolta ulkomailta tilattuja kondensaattoreita, niin omaan käyttöön, niin tainnut edes euroa mennä rikki. Että sellaista pientä kivaa. Mutta jatketaan harjoituksia. Me ollaan seuraavaksi tekemään listaa, että mitä kondensaattoreita tuohon kaverin Topfieldiin oikein menee. Ja katsomaan, että onko minulla edes sellaisia tuolla. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.